Toi tossa takana on vuoden 99 Audi ja voi sanoa, että sillä ei aivan opiskelijabudjetilla ajella. Tosiaan kyseessä on vuoden 1999 Audi TT Quattro-malli ja tehokkain 1.8 turbo, mitä noita on tehty. Eli jos olisi halunnut tehokkaamman, olisi täytynyt ostaa 3.2 litrainen vapaasti hengittävä V6, mutta tos on 1.8 turbo. Cause I'ma live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning. I live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning. I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got... Mut käydään nopea auto läpitte ja sen jälkeen katsotaan vähän muuta hommaa, että mitä tälle täytyisi tehdä, mitä on tehty, paljon on maksanut ja voin kertoa, että huoltokustannukset on ollut ainakin melkein saman verran mitä auto. Itse auto maksoi mulle vuonna 2024,5 tonnia, jos nyt oikein muistan. Ja tässä se nyt on. Olisinkaan mä ajanut tällä noin 5000 kilometriä. Ja täältä nyt kun lähdetään autoa kiertelemään, täällä on yksi vanne, jossa on lakkavauriota, mutta muuten on aivan siistit vanteet. Täällä on tällaiset tuningi, venttiilihatut, sinisen väriset, jarrulevyt on melkein uudet, paloja on hyvin jäljellä. Tänne on sitten lämätty tollanen tarra. Sitten tästä nähdäänkin, että tässä on hyvää vannetta, mutta sitten täältä jarrulevy alkaa olla heikos hapes. Satulat on jostain syystä näinkin kirkkaat ja en tiedä syytä, ihan kun näihin olisi joskus joku maali vedetty, mutta alkuperäiset leimat siellä on. Mutta kertokaa joku, että miksi nämä on näin hyvän väriset, koska mikä tää on? Onko tässä joku maali vai miksi tää on noin vaalea? Sitten koska kyseessä on tehokkain malli, niin putkia tältä takapäästä tuleekin sit ulos. Eli tehoja on 225 hevosvoimaa ja 165 kilowattia, niin siitä löytyy sitten tuplaputkisto. Ja sieltä Quattro-merkki. Itse Audin logo, se sai painepesuria ja se täytys liimailla takaisin. Mut semmonen auto on ulkoa, mut kurkataanhan vielä tänne sisälle. Eli täältä löytyy urheilulliset nahkajakkarat. Takapenkki, tää on nyt mun aja-asennosto, tää kuskin penkki, niin takapenkillä siellä on sellaiset, mutta eihän tuolla jalkatilaa ole, kun katsotaan, niin joutuu matkustaja ja apukuljettaja kärsiä, jos matkustaja sinne haluaa. Eli kyllä mä tätä sanoisin selvästi kaksipaikkaiseksi autoksi. Sitten täältä löytyy jälkiasennettu turboahtomittari, siinä ei jostain syystä oikein valot toimi, näkyy vaan pelkästään pimeällä, että on sen verran himmeet. Sitten on hajukuusta. Ilmastointi on rikki, sille täytyisi tehdä jotain, todennäköisesti ei tehdä mitään. Sitten mankka se tulee ulos täältä. Jälkiasennettu alpinen Bluetooth-mankka, sille täytyisi tehdä jotain. Ja täältähän tosiaan löytyisi tää Audin logo, joka täytyisi liimailla. No miltä se konehuone sitten näyttää? Siinä se tosiaan on. 1.8 turbo, 225 hevosvoimaa. Ei kai täällä mitään enempää nähtävää oo. Mut ahdas on sen muutaman 100 kertaa ruuvanneena. Tiedän, että täällä ei kyllä tilaa oo. Ja voin paljastaa, että jakopään remontti olisi tulos ja se pitäisi tuolta jostain kaivella. Että ei hyvältä näytä. Ja kontistahan löytyy muuten tällainen. Ei mitään hajua mikä tää on, tai mikä koko 12 varmaa, mutta ei tehoista mitään hajua, eikä tostakaan oikeastaan aika ikivanhoja vehkeitä. Mut koska kaikki huollot, ne on merkattu Exceliin, joudutaan hypätä hetkeksi tietokoneen ääreen. Eli tästä kun ne lähdetään katsomaan vuodesta 2016 asti, on tätä huoltokirjaa meillä tiedossa, ja 2011 asti on muutama paperi, ja 2006 vuodesta on muutama paperi. Sitä historia puuttuu tommonen 10 vuotta tuolta alusta. Tosiaan 2006 on auto tuotu
tuotu Saksasta Suomeen, silloin on pistetty heti jakohihna. Ja 2016 samalla omistajalla ollut koko vuoden ajoja ei oikeastaan arvion mukaan ole tullut yhtä, eli 216 tonnia ollut silloin mittaris. Ja sille on tehty jakopäätä, laitettu kaikki huollot ja vaihdettu jarruja ja kaiken näköistä koiraluuta. Ja täältä kun katsotaan, niin 1600 mennyt huoltoihin, vaikka oikeastaan mitään paljon ei ole tehty eikä ajettu. Sitten 2017 noin 10 tonnia tullut lisää auton mittariin. Niin siellä on pistetty ilmastointikuntoon, moottoriöljyä, pientä huoltoa. Taas on mennyt 1500 € huoltoihin. Sitten 2018 vähän tutkintaa, on taas pistetty ilmastointia takuuhuoltoon, on huoltoa tehty, luettu vikakoodia 1 000 000 kertaa, vähän pakoputkea korjailtu, moottoria pesty. Pitkittäiskiihtyvyysanturi on pistetty ensimmäisen kerran tässä ja on pistetty useamminkin. Ja ilmastointikin tosiaan oli toisen kerran jo tässä tehty eikä taaskaan toimi. Et siinä on jotain häikkää, en tiedä olisiko tehty. Näissä asennuksissa on jotain häikkää, että miksei nämä ilmastoinnit toimi. Et en tiedä mitä siellä oikein tapahtuu. Mittariin tullut taas 5-10 000 kilsaa. Ja se on maksanut tuon osineen ja korjaustöinen niin 1250 €. 2019 ei ole pistetty akku takuuseen, se on silti maksanut 85 €. Sitten 2020 ajeltu noin pari tonnia, on tehty perushuolto, laitettu jarrut eteen, sitten on pakoputki korjattu taas, jäähdytysjärjestelmän vuoto on korjattu taas, eli siellä on taas ollut vuotoa. Huoltokustannukset heti 500. Sitten 21 vuonna auto lajettu taas noin 3000 kilsaa vuodessa. On poistettu karstaa. Tällöin auto on itse asiassa tullut mulle. Eli 21 vuonna tuli auto mulle ja jo ostohetkellä myyjä oli sanonut, että ei mitään vikaa. Ei tosi varmaan tiennyt oikeasti, että vikaa on. Eli havaittiin koeajolla, että jonkinnäköistä ääntä tuolta perästä kuuluu, epäiltiin laakeria. Mutta tehtiin onneksi hyvä ratkaisu ostohetkellä ja sovittiin myyjän kanssa, että mikä ikinä se ääni onkin, niin puoliksi pistetään korjauskustannukset. Ja sieltähän sitten paljastui, että laakeri oli, mutta se oli itse asiassa tuosta perämurikasta rikki. Eli ei pyörälaakeri, vaan koko perä täytyi sitten vaihtaa. Löydettiin siihen käytetty perä. Vaihdon saatoin saamaan hyvällä tuurilla ilmaisena. Se laitettiin uusi perä sinne. Ja nyt on auto toiminut hyvin. Siinä päästiin suhteellisen halvalla onneksi. Sitten mitä muuta mun aikana on pistetty pitkittäiskiihtyvyysanturi uudestaan. Sitten on toi tasauspyörästä tosiaan tonne taakse vaihdettu. Se oli 470 €, mutta maksettiin puoliksi edellisen omistajan kanssa. Ai niin, 21 korjauskustannuksia yhteensä 900 €. Ja tässä vaiheessa on hyvä huomioida se, että mä oon lähes kaiken mitä on pystynyt kautta osannut tehdä, niin on tehnyt itse tässä mun omistusaikana, eli sen takia on paljon halvemmalla päästy, mitä olisi päästy, jos olisi käyttänyt oikealla korjaamolla. Ei tässä montaa juttua tehnyt, mitä on tehty jossain liikkeessä, ja loppua kohden on tehnyt kaikki itse, kun oppinut vähän näitä hommia. Eli 22, niin on laitettu jarru, neste ja nipat, ABS-anturi eteen, venttiilikopan tiiviste, vuoti vähän öljyä, polttoainesuodatin ja bensatankin linjojen puhdistus, koska auto ei lähtenyt käyntiin, kun sinne oli päässyt vettä, ja Haldex-öljyt sitten tuohon uuteen perään. Tässä on päästy suhteellisen halvalla, vaikka onkin nämä huollot jouduttu lähes kaikki käyttämään korjaamolla, mutta 250 ollaan pärjätty. Toki tosta puuttuu vähän dataa joistain huolloista. 23 vuonna on auto ollutkin sit seisonnassa, ja nyt 24 vuonna sit autolla on taas ollut käyttöä. Eli et saatiin leimalle, piti pistää jouset oikealle puolelle autoa. Sitten ei lämpömittari toiminut, niin vaihdettiin sinne yksi anturi tonne jäähdytinesteputkistoihin. On tehty nelipyöräsuuntausta, ja nyt sitten aivan uusimpana justiin tehty niin kytkin levy, paineasetelma, painelaakeri, kaksoismassa vauhtipyörä,
kampiakselin tiiviste, vasemman etuvetarin Stefa, vaihteistoöljyt Mannolia, sitten ohjaustehostinöljy ja jakolaatikon tiiviste numero 12 ja jarrutehostimen putki. Tää oli niin iso homma ja vaikea homma, et en jaksanut ite lähteä tekemään. Niin tän teki sitten tuttava, niin osille hintaa 600 € hyvien kumppaneiden kautta ja työlle hintaa 400. Niin näin päästiin tästä tonnilla. Sitten on laittanut siihen öljyt ja suodattimet vielä. Siinä päästiin 30, kun saa noi osat kumppaneiden kautta halvalla. Ja ihan jos lähdetään katsomaan, että paljon toi kytkinremontti olisi maksanut NS normaalille kuluttajalle, niin parhaita tarjouksia mitä sain autokorjaamoista oli 1000 € ilman osia. Ja siihen kun olisi osat päälle sit korjaamo ostanut, niin se olisi ollut toinen tonni, eli 2 tonnia olisi lähtenyt. Ja kun auto on neliveto, harvinainen auto, urheilumalli, pienet paikat, niin itse asiassa Seinäjoella oli ainoastaan yksi korjaamo, jonka tämän homman edes olisi lupautunut tekemään. Sellaiset oli huollot. Ja nyt mennään sitten siihen, että mitä täytyisi seuraavaksi tehdä ja mitä tuuninkia mä oon tähän ajatellut. Eli huollothan on tehty aika lailla, paitsi se jakopää täytyisi laittaa, mutta mitään muuta ei tule mieleen, mitä tälle olisi seuraavaksi tehtävä. Mutta mitä mä sit haluaisin tehdä tälle, niin esimerkiksi noi vanteet, mä haluaisin alumiinivanteet siihen ja ihan alumiiniväriset, mutta mä haluaisin monipuolaset ja vähän isommat. Eli näähän olikos nää 18 tuumaset? Kyllä, 235 40 18. Vanhat, huonot renkaat siinä. Niin. Sellaiset vanteet, jos jollain on, muistaakseni 5x100 jaolla on tää. Niin, saa ehdotella. Sitten mitä täytyisi tehdä, niin tää jarrusatulan, niin sen voisi ehkä maalailla. Pistäkää, mä oon miettinyt, että olisiko keltaisella tai punaisella, mutta jos on mielipidettä tai jotain aivan muuta ehdotusta, niin heittäkää tonne alas kommentteihin. Ja sit en paljasta vielä, mutta tonne konetilaan on tulossa jotain ja lisäksi tänne sisälle on tilattu jo jotain, mutta ne nähdään ensi videoissa sit kun laitellaan niitä. Sitten mä oon miettinyt, että pitäisikö tähän laittaa korkeussäädettävä alusta, nimittäin etuiskarit tosta on aivan loput, ei tuu menee seuraavasta katsastuksesta läpitte ja pelkät iskarit maksaa sen 150 ja no jouset on justi laitettu oikealle, mutta vasemmalla menee varmaan kanssa ihan just poikki. Eli pelkästään ne osat olisi siinä 200 paikkeilla alkuperäiset. Korkeussäädettävän alustasarjan tähän saa 300. Laatu ei ole varmaan mikään hyvä. Ainoastaan sai sitä yhtä merkkiä, nyt muista mikä se oli. Voi olla, että sit saa jotain parempaa laatustakin merkkiä, mutta ne maksaa sit jo 1000 €. Ja en ole varma, että onko niitä saatavilla, niin sellaista en tähän lähde laittamaan. Eli se on joko se 300 € alusta tai ei mitään. Mutta pistäkää ihmeessä kommentteihin, että olisiko siinä alustasarjassa mitään järkeä. Jos olette sitä mieltä, niin eiköhän pistetä sitten ostoon. Mut heitä ihmeessä kommenttia, mitä pidit videosta, pistä tykkäystä ja seuraavassa videossa pistetään Audi vähän mintimpää kuntoon. Se olisi moro!